No niin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Pelattiin salibändiliigaa 4-7. KV:n voittoon päättyi ottelu. Kysytään ensin pelaajien näkökulmasta asioita. Täällä on puolustaja Tuomas Aho KV:stä. Miltä peli näytti pakin paikalta? Mihin ratkesi tänään? No ehkä sitten onnistuttiin laittaa paikoista pikkasen tehokkaammin. Tänään oli kyllä, täytyy sanoa, että se varsinkin ekassa edessä olisi voinut lähteä ihan hyvin kyllä niin, että Steelerskin oli mennyt johtoon, mutta oltiin ehkä vähän siinä onnekkaampia, saatiin pari maalin johtoon ja sitten onnistuttiin pysyä johdossa loppuun asti. Että tuurilla voititte? No ei täysin tuurilla, mutta kyllä molemmat joukkueet teki pallolla aika paljon virheitä, että me ehkä osattiin sitä hyödyntää ne tänään paremmin kuin Steelers. Sitten sentteri Heikki Hätönen kotijoukkue Steelersistä. Joukkuetta koetellaan nyt aika kovalla kädellä. Mites tästä noustaan? Ei siinä reeneissä se lähtee, että siellä pitää tekemisen tasoa ja varsinkin maalin tekemistä reenitasolla saada tehokkaammaksi. Että kyllä mä silleen komppaan kaveria, että tarvittiin maalipaikat voittaa, mutta pataan tuli, että kyllä se siinä on se isoin työnsarka meillä varmaan, että ruvetaan laittaa palloa reppuun ja siitä se kääntyy. Itselle tuli yksi onnistuminen tähän peliin, miltä se tuntuu? Huonolta tuntuu, pataantuu. Sitten pelaaja voi lähteä vaikka ottelemaan. KV:n päävalmentaja Valtteri Sainio, onnea voitosta. Joukkue saanut napsittua muutamia tärkeitä pisteitä, vaikka tähän nappiin alkukausi on mennyt. Minkälaisen arvosanan annat omalle porukalle tähän mennessä? No joo, mitäs mä nyt sitten antaisin? Vaikka 7, mutta ennemminkin mä näen sen kyllä niin päin, että ollaan onnistuttu häviämään niitä pisteitä, eikä napsimaan pisteitä. Että pikkasen paremmalla viimeistelyllä, pikkasen huolellisemmalla tekemisellä meillä olisi ollut paljon enemmän voittoja. Että ollaan niin kuin luovutettu pelejä ihan turhiin asioihin ihan itsekseen. Että kyllä niin silleen ollut ihan suht stabiilia se pelaaminen pelistä toiseen ja ollaan oltu ihan hyvin, että ei missään pelissä niin kuin missään nimessä alta vastaajia. Tänään sitten taas tasollisesti pelit ei kovin suurta klassikoiden joukkoa nouse. Että mitä mieltä olet tässä Hätösen näkemyksestä, että kotijoukkue voitti maalipaikan? No pitää katsoa, mutta ei se varmaan kauhean kaukanakaan siinä mielessä, että kyllä me ainakin niin paljon yritettiin siihen keskellä niitä palloja viljellä, että eiköhän niistä maalipaikkoja kaveri aika monta siinä syntynyt. Et siinä oli kyllä aika epäkypsää tekemistä, mutta tänään vähän niin kuin selvittiin kuin koiravereistä. Sitten Steelersin päävalmentaja Jussi Sihvonen. Nyt kun tappioputkessa mennään, on pakko kysyä, että onko kaikille nyt joukkueessa selvää, mitä liigatasolla voittaminen vaatii? Kyllä se pitäisi olla selvää, että siitä kaiket ei ole kiinni, mutta ei se valitettavasti näy tuo kentällä. Että kyllä me pidettiin aika pitkä palaveri tuossa, jouduttiin vähän pyytämään anteeksi tässä kollegalta, että tultiin vähän myös tämän tilaisuuteenkin. Että jouduttiin paljon puhua siitä, että mitä se huolellisuus ja nimenomaan se kurinalaisuus tuo kentällä on. Että ja se niin pelistä toiseen tietyllä tapaa ihan itse käytellään näitä asioita, että mennään niin henkilötasolla tietyllä tapaa tekee asioita, mitkä ei kuulu tuohon peliin millään tapaa. Tänäänkin tyhmä jäähy ja päästiin pelille jo jossain vaiheessa vähän niin kuin siihen iskuetäisyydellä, niin musta otetaan tuomarilla ja kaverilla ottaa vaparista pallon sisään. Että nämä on sellaisia asioita, mihin tällä hetkellä me tuhlataan ihan liikaa energiaa. Kyllä. Seuraavaksi sitten vähän yli viikon päästä Salba vastassa, joka myös odotettua nihkeämmin ehkä aloittanut kauden ennakon odotuksiin nähden. Millä ajatuksilla siihen peliin, mitä lähdetään tekemään paremmin? Kyllä meidän täytyy edelleenkin saada maalimäärät pudotettua omissa, että tänään meni 7. Ja kyllä tuo huolellisuus pitää saada paremmalle tasolle. Että en vielä mitään KV:ltä pois, heillä on superhyvä tuo ykköskenttä ja on en edes katsonut, minkälaisia tehoja Salomaat ja kumppanit painoisia, mutta Salomaa 2+2 taas. Joo, mutta kyllä niin kuin mä sanoin tuosta, että meidän pitää saada henkilökohtaisella tasolla se huolellisuus kovemmalle tasolle, että me voidaan voittaa näitä pelejä. Että
kyllä pelistä toiseen sanotaan, että 3-4-5 helppoa maalia lahjoitetaan kaverille, niin se on liikaa. Selvä. Kiitoksia ja KV:lle hyvää matkaa Tampereelle. Kiitos. Kiitos. Kiitos vaan. Kiitos.